Office 365 asetukset löytyvät täältä ja käymme ne nopeasti läpi. Ensimmäisenä on automaattiset vastaukset. Valitse lähetä automaattisia vastauksia ja voit määritellä minkä ajanjakson sisällä. Eli kun loma alkaa tiettynä ajankohtana, tämä seuraava viesti, jonka tähän kirjoitat, lähetetään oman organisaation lähettäjille, eli Vaasan kaupungin sähköpostin vastaanottajille. Voit lähettää erillisen vastauksen Vaasan kaupungin ulkopuolisille lähettäjille. Kun loma tai työmatka on päättynyt, voit määritellä sen tästä, jolloin automaattinen vastaus lopettaa automaattisesti. Kansioiden joukossa on tarpeettomat kansio. Sinne päätyvät sellaiset mailit, joita et lue. Jos et halua, että viestejä menee automaattisesti tarpeettomat kansioon, ota rasti pois. Voit luoda sääntöjä, esimerkiksi sellaisia, että tietyn aiheiset viestit menevät automaattisesti johonkin projektikansioon. Roskapostista voi ilmoitella, jolloin ne vähenevät, ja valitse silloin lähetä raportit automaattisesti. Tästä voit valita, milloin viestit merkitään luetuiksi. Seuraavissa kohdissa voit valita, miten viestejä käsitellään. Seuraavassa osassa voit estää tai sallia tiettyjä sähköpostiosoitteita. Voit yhdistää tilejä muualta, esimerkiksi Gmail-tilejä. Jos haluat, että mailisi lähetetään edelleen, kirjoita sähköpostiosoite tähän. Voit määritellä tässä, miten liitteitä käsitellään. Jos valitset liitä aina OneDrive-tiedostoina, sinulla on mahdollisuus poistaa tiedosto, jos huomaat, että et haluatkaan sitä jaella. Seuraavissa voit valita, millä tavalla viestejä näytetään listassa. Tässä voit valita, miten sisällytät allekirjoituksen. Halutessasi voit poistaa sähköpostilinkkien esikatselun. Ja tästä valitset viestin muodon ja ulkoasun. Ja tässä muokkaat viestiluettelua. Ja tässä voit muutella alkuperäisiä pikatoimintoja. Jos esimerkiksi et käytä merkitse-toimintoa, voit muuttaa sen siirrä kansioon toiminnoksi. Ja tässä voit määritellä, millaiselta lukuruutu näyttää.